se on Minecraft-jokkelus ja teen sitten Let's Playtä ja viimeksi jäin sitten siihen nuolaan, missä ei ollut koalia. Nyt mä aion hakata puuta. Osasin lisää polttopuita. Ja sitten voisin tehdä. Ja nyt mä aion tehdä jotain. Mä voin saada ironia. Ironistahan saa niitä kaikkia. Ironista. Oliko se niinku raudasta? Nyt ihan Suomeen. Raudasta. Kun nyt mulla on kiveä. Ja kivestähän ei saa paljon mitään muuta kuin. Sillä ei saa niinku mitään rautaa. No rautaa sillä saa. Hädin tuski. Ja nyt mä haluan pois täältä. Vähän lagaa. Eikä kuten huomasitte siinä mun yhdessä videossa. Siinä oli huono grafiikat tai ne jutut, se oli 140 tai 50p. Siellä on jo yö. Kun mulla ei ole mitään. Mulla on peacefulilla tää, niin ei sitten tuu mitään zombeja tai mitään endermaneja tai muuta vastaavaa. Ihan rauhassa voin nyt mennä. Tällä kulkea. Tää saattaa hiukka lagia. Toivottavasti teillä ei lagi. Joo. Tää saattaa ehkä olla vähän oudon näköistä, kun tää lagailee. Ja sekavasti näköistä. Niin te varmaan luulette, että mitä toiksi jätkä säätää. Mä täältä oliko ylös. Mä vitin laittaa tätä millekään normaalille, koska tää nyt lakaa niin vitusti, että. Ja mä ajattelin nyt tehdä sitten tänään on maanantai varmaan. Joo. Mä ajattelin tehdä tänään, kun meillä huolestuu, että tämä Frapsi alkaa jotenkin kusemaan. Ja tää jos mä en tee tästä Let's Playtä, mä voin tehdä tästä semmosen jännän jutun, että mun Frapsi on vähän paska ja niin edelleen. Tästä ei tule varmaan mitään videoita, koska tää alkaa lagaamaan ja voitte sit laittaa jotain kommenttia, että mikä tässä haittaa. Kun mulla ei paljon mitään ladattunakaan täällä, niin semmonen niistäkään mitenkään lagaa. Joo, tämmönen sillä jännästi. Kohtaan aamu. Mä voisin pian alkaa savettelemaan ja tämmösen viestin tein teille. Elikkä viesti joo, tämmösen. Jos lakkaa niin hirveesti, että te saa mun puheesta selvää, niin ottakaa nyt. Mä vois kirjoittaa sitten kommentteihin, jos ette saa selvää, niin näette mitä mä oon näette mitä mä oon niinku puhunut. Mä nautan tän, koska mä katon itse tän sitten, että kuuluuko tässä mitään ääntä. Toivottavasti tää on jotain teille hyötyä ja mulle ja joo, laittakaa kommenttia, jos tiedätte mikä tätä nyt vaivaa. Tää alkaa niin pirusti. Tai vois kattoo noin settingsit, jos siellä olisi jotain häikkää. Yleensä settingseissä se on jotenkin häikkää. Aina on häikkää siellä. Se on taas far. Otetaan tiny. Otetaan brighttiakin vähän. No ei se nyt kammesti auttanut.
Ainakin jonkun verran. Joo. Hyvä, tässä auto edes hiukan. Koska nyt mä oon tämmönen toivoton jätkä. Kavaltaa pimeässä. Ja ei oo soihtuja noita yhtään, niin aika epätoivosta. Eikä joo, mä savettelen tähän näin ja katos mä saan lauantaina tehty tän loppuun ja jos tää nyt otais joo. Eikä mä oon latata tää jonkun skiniin tähän näin jonkun. Mä vitin mitään teksturepäkkiä, sitten menee tää touhu ihan sekasi. Joo, tämmösen jutun tein teille, että ymmärrätte, että miksi mulla lakkaa näin vitusti. Joo, elikkä ja sitten jatkaa varmaan, jos tää ei lakkaa hirveesti ja laitatte kommenttia, niin kyllä me sitten saadaan löytää jonkun. Mä kattelen tai koitan kuvata tai hyviä juttuja. Ja mä teen varmaan tämänkin 40 parttiin asti, jos mä tietenkin selviää. Tai jos mä kodin menetän, niin ei siinä tuu mitään isompaa häslinkiä. Joo. Tämmöisen videon tein ja lopetan tähän. Joo, kiitos. Subscribekää, tykkäkää ja jakakaa eteenpäin. Kiitos.